niin sen jälkeen kaikki huutaa Jeromea. 1, 2, 3. Jeromea! Sitä on kiva nähdä, puhun nyt niin pojistani oikeastaan, että telineellä on pikkulapsia siellä ilakoivat. Ja se on aika tärkeää just nähdä tuossa, että nauttia tuosta tekemisestä telineellä. Niin. Sitten se välittyy yleisöllä aika herkästi. Ja se on niin kuin tuo klounerian meininki. Että kyllä tämä on ihan totta, että en mä tässä niin kuin itke ihan turhaa. Pellehyppäjien Mr. Majorka. Valmiina lähtöön. Okei. Hyvät unennahjat. 5:05 heräsin. Oli se aika hyvä, että mä olin 5:06 täällä. Asentaja täällä kentällä. 2-3 kertaa viikossa tulee käytyä lentokentällä, mutta ei mene mihinkään. Nyt kerrankin lähtee johonkin. Tuolla Salt Lake City. Sai mikä se Suolajärvi, mikä me käydään tuikkaa. Käydään uimassa se Vegasin keikalla. Asutaan ilmeisesti hienostoalueella, aika rauhallisessa paikassa. Tuossa takana on meidän auto. Tästä käveltiin ohitte, niin katsottiin, että kuplaa. Sitten nääkin on mahtanut tulla nää reijat. Kyllä noita elokuvissa näkee, mutta ei livenä tullut nähtyä. Tää on oikein hyvä leikkipaikka tää halli, että täällä pääsee leikkimään. Niin just. Jo Femma varmaan missä Mateo on. Yhdeksän kautta 10 vuotta tullut nyt hypittyä. Ja mitäs siinä? Silti mut lasketaan nuorimpiin. Nyt oltiin täällä katsomassa paikkoja ja järjestely katsoo, että mitä täällä on ylipäätänsä nämä telineet ja ilman yllätyksiä ei kyllä selvitty todellakaan, että täällä ei ole edes Finon hyväksymät kerroskorkeudet, että kun me ollaan totuttu siihen, että on 5 pitoinen, 7,5, 10, niin täällä onkin 4,75, 6,5 metriä, 10 on kyllä 10. Aika moni temppu on mitoitettu niin, että kun vitosesta lähtee kaatumaan tämän pahvilaatikon kanssa näin, niin tulee persilleen, mutta nyt kun ei ole vitosta, niin ei ole mitään takeita, että se tulee persilleen veteen, vaan se tulee selälleen, mahalleen, naamalle. Se tulee jalalle. Jalalle. Niin. Mutta tämmöisiä ylläreitä tulee ja sitten... Mä olisin vienyt se 7, mutta kun se ei ole 7, niin se olisi tullut päälleen, mutta nyt kun se on 6, niin nyt se tulee selälle. Tässä on aina se hyvä juttu, että jos ei pysy, niin lähtee irti. Et sinänsä ei ole mitään hätää. Ohjelmaa joudutaan muuttamaan
aika lailla, kun on tuo kerroskorkeudet on mitkä on. Niin sitten saadaan vetää vesihiihto, mutta vesihiihdon liuun aikana ei saada hypätä ilman, koska siihen ei ole lupaa. Ei hitsi, olisi halunnut niin hypätä, mutta meillä ei ole sertifikoitua hyppyriä tähän hommaan. Se olisi pitänyt kuukausi sitten hyväksyä se hyppyri. Siis periaatteessa tuo vaneri. Vaneri. Vaneri olisi pitänyt hyväksyttää kuukausi sitten. Lähdetäänkö syömään? Ilmeisesti meillä alkaa kohta rehearsal. Kenraaliharjoitus. Tuli tuossa Jeriksen kanssa vähän mietittiin toi, että miten me tullaan sisään, niin yksi ehdotus. Joo. Kuulosti ihan hyvältä. Me tullaan tuolta, mistä nääkin tuli. Eli tän katsomon takaa tosta. Joo. Tuolta noin. Joo. Käännetään heti, mennään tuon kannaksen yli, kierretään hyppy allas tuolta kautta. Joo. Pilkutellaan yleisölle ja mennään ylös. Joo. Te on lähtenyt kotiin. Paneeli ei hyppää tätä, vaan hän neuvoo speakeriin. No nyt pojat on ylhäällä, kenraaliharjoitus menossa, jännitys kovaa ja käydään ohjelma minuuttiohjelmalla, sekuntiohjelmalla läpi ja alku näyttää nyt hyvältä. Ei voi muuta kuin nauraa. Hauskaa on niinku kuulua. Aurinko laskee dead välissä, että lämpötila jotain 4 kyssää. Se on kerralla kuntaa. Semmosta. Oma nimi on se, että tuli tämmönen pikainen puhelu äsken Jerikselle. Keikka ei ehkä mahdollisesti peruttu. Ei oikein hyvältä näytä homma. Komeasti tultiin tänne ja nähtäväksi jää mitä tapahtuu. Meillä on itsellä tällä Pölöpy-ryhmällä oma kansainvälinen vakuutus, mikä kattaa onnettomuudet, jos sattuu täällä. Että nyt ei oikein ymmärrä, että mitä ne lisävakuutuksia vaatii täältä. Että jää nyt nähtäväksi, että onko äijät telineellä sitten perjantaina. Se on just niin kuin tää Kaupahönni sanoo lentokentällä, kun lentokone laskeutuu Amerikan lipun liehuun. Mä en usko, että tää on totta. Hei! Ollaan kuitenkin Amerikassa tällä hetkellä. Valvoo kaikkien. Aika hyvä fiilis. Ja kun on tämmöisiä paikallisia mäntyjä huusia. Eikö sun niinku meininki kuitenkin? Joo, Amerikan meininki. Asiaa. Same circle. Hi. It's hard to smile today. Hi. You know, I'm going through a lot. You all speak really good English, right? Yes. Okay. And you know, oh, turn that off. Okay. And the problem, we're having major problems with this insurance thing. And they're threatening to cancel the whole show because you don't have liability insurance. You have to call your company and you have to tell them City of Long Beach needs to be additional insured. Does anybody understand what that means? Yeah. And we are already on it. No, Yes. you're not. Yes, we are, but then I don't Finland. have that paper. I need that piece of Yeah, paper. but we have the problem. We have called to Finland all the companies, but we are the night time in Finland now, so we can't contact the insurance company middle of the night. Okay, so it's pretty much an emergency at this point because you guys are supposed to be on TV tomorrow morning.
Pedro Ramirez. Moreno. Oh yeah. Is that a good chair for what you need? It looks nice. Antique. Antique. It's too expensive. $10. Yeah, maybe we need a board here also. All right. A small board, because these won't hold. All right. So we will cut it here, then put a board here and use hinges. All right. And then screw these off. Yeah, take those screws off And then we need some metal sticks or whatever you call them. All right. Siitä sitten pelle tippuu jotenkin veteen. Mun mielestä tämä Debi on tässä nyt sörssynyt aika pahasti. Ei kai siinä ole mitään muuta kuin soittaa Suomen vakuutusyhtiöön, sanoo, että tähän halutaan lisäksi vastuuvapautusvakuutus, että jos me aiheutetaan jollekin ulkopuolisille jotain havereita, niin se korvaa sen. Sitten faksaa ne paprut tänne ja sanoo, että se on siinä. Homma hoidossa. 10 sekkaa nyt vain. Debiltä tuli tämmönen paperi, se tulosti mulle tän. Tää tulee livenä siis telkkari. 10 sekunnin tiiseri jokaisesta setistä. Sitten tulee 4 tai 3 minuuttia show and tell lukee täällä, joka tarkoittaa sitä, että ne toimittajat vitsailee siellä ja pellet hyppii varmaan. Ja sitten se toimittaja jopa lupas, tai ainakin Debin mukaan, niin toimittaja hyppää myös. Eli sylihyppykympistä. Niin, sylihyppykympistä ja pulkaa ja palavana sinne joutuu. Sauna palaa! Yes. Muut meni jo nukkumaan. Mulla oli tää yksi rasti, tää keinotuoli, niin täytyy sen kunnialla hoitaa loppuun. On ollut niin paljon muutakin hommaa tässä päivällä, että ei ole kerennyt vielä tekemään. Tää tulee tänne kiinni näin. Sitten tästä vetäsee ja toi tippuu. Taas. Te kädet kaksi tuolta ylhäällä. No. Siitä vähän kaataa. Eikä tarvii kaataa. Hikisen kaadat yhtään syvä taitto. Nyt pyörii niin perseelle alas. Se oli meillä hyviäkin uutisia. Meillä on nyt vihdoin 2 vakuutusta. Ei äsken ei ollut yhtään ja nyt meillä on 2 vakuutusta. Se on se paperi, minkä nämä vaatii, että me ylipäätään päästään esiintymään. No, sehän toimii just niin kuin piti. 3:55 näyttäisi olevan ja ehkä ne Los Angelesin kansalaiset odottaa siellä aamukahvien edessä. Että sieltä alkaa aamu-tv:stä tulla jotain mielenkiintoista, niin... Kyllä mä odotan innolla, että päästään kokeilemaan ja katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Kello on, paljon se oli, 20:05 aamulla. Ja joutuu kääntämään pitkähihasta, että pysyy lämpimänä. We're actually the #1 rated TV show in Los Angeles for the morning news. We're the most watched morning news station in Los Angeles. The woman who's going to be interviewing Osmo and Debbie, her name is Allie McKay, and she basically tries out jobs. So she goes around LA and tries interesting jobs, and so when she heard about there was going to be clown divers and we're having a clown camp, she said, I want to learn how to do that. So it was actually an easy sell. Done. So what is this baby? Catch. Yeah, Baby what's catch. that? You're the baby, I'm the catch. We're on the 10-meter platform, That's the high one? the high one. Okay. Yeah. I will be with my back to the water, Okay. like this. We'll be holding you. Okay. I will start falling. I will do a backflip, holding you. Oh. So you will do a front flip, and we will. He's serious. And we will land on my feet. You do nothing. Shut up. I've done it And you've dozens done of it with your times. wife? With my wife. Okay. I will do it with my daughter when she's Okay. older. How old is she now? 6 months. What's wrong with her? She can't do it? Well, What a wuss. Well, actually, Yeah. she was in my wife's belly.
No, sir. Oh my God. All right, if a pregnant lady can do it. Yeah. That's right. See? And yours does, so, you know. And hopefully I'm not pregnant. I'm not going to believe it till I see it. Actually, I'll see it and I'm going to record it on my camera. So I'll believe it when I see it. Until then, I don't believe it. Simply put. Hyvin meni. I didn't even Tuo think unohti vaan about it. pidättää hengitystä ja taas mennä vähän keuhkoon vettä. Se ei ollut mun vika. See you later. Me oltiin kenraaliharjoituksissa ja kaikki meni ihan jees, ekat hypyt hypättiin ja naks. Piti lähteä vesihiihtoon ja yksi ukko puuttuu. Veteen tullessa huomasin heti, kun se ilmat pamahti pihalle korvasta. Sieltä tulee semmoinen iso voima vesiryöppy, tai siis ilmapaine tulee veke korvasta ja sitten sinne tuli vähän vettä sisään näköjään. Se ei kokonaan irronnut se tärjökalvos. Mulla on aikaisemmin se irronnut, sinne pannaan paperistuvuus, ja se on monta kuukautta. Nyt se on revennyt kyllä ja vettä siellä on sisällä. Eli nyt on vähän kiikun kaapu, että pystyykö veteen menee ollenkaan uimaan. Mutta mä yritän rakentaa, mä oon tänään hommannut tarvikkeita. Eli mä en viitti lekuriin mennä, koska ne kieltää sen saman tien se hyppyhomma. Joten siitä ei puhuta. Eli laitetaan silikoonia sinne, tukitaan se ilmatiiviiksi silikoonilla. Tämmöisiä hienoja juttuja löytyy Jenkeistä. Silikoonituppi tonne, tehdään ilmatiivis. Tosta. Sitten mä laitan ilmastointiteippiä tähän niin kuin pään ympärille, kieritän. Näin. Ja jos olisi vielä uimalakki, joten mä yritän saada täysin ilmatiiviiksi ja vesitiiviiksi korvatilan. Ja toivoo sitten, ettei se sisäkautta lepata se tärjökalvon riakaleet siellä. Ei huimaa pätkääkään. Ei kyllä näy yhtään, sitä ei huomaa. Ei muakaan huima, niin kuin sanoit. Ainoa näkee, että sulla on kasvuleikkausteet, kun se piristää. Eihän mitään vaan, että pääsee hyppäämään. Katsotaan mitä tapahtuu pää edellä. Allastulo ei voi tehdä ja ei saa upota kovin syvälle, koska paine on heti. Mä ajattelin semmosia hyppyjä, missä se pää käy vaan metrin veden alla, niin, mutta se on vähän tarpaa kuitenkin vielä. No. Nyt sä olit jossain metrissä. Okei. Niin kun se tulee se nopea paineenvaihdunta. Mut kyllä tää toimii. Kymppi on vähän arveluttava, kun siitä voi tuossa painealta lyödä. Mut ei tässä luovuteta tässä vaiheessa. Tänne on tultu ja täällä hypätään show, niin joko hypätään tai sitten itketään ja hypätään. No, tossa kun tuo Werneri Vetelä loukkasi itsensä, niin piti tehdä uusi ohjelma, missä ei ole Werneriä mukana. Eli meitä on nyt 7 täyskuntoista pelleä hyppäämässä. Yksi on pois ja se pystyy auttamaan meitä tietyissä hypyissä toimimaan mätisäkkinä tai avustamaan, mutta ei varsinaisesti hyppäämään. Hän on kyllä itse sanonut hyppäävänsä joitakin hyppyjä matalemmalta korkeuksilta. Se nähdään tänään, kun mennään hallille, että mikä hänen kuntonsa on. Nyt on kiirus. Oikeesti. Nyt lähtee tajuun. Siellä on pitkä jono ovella. Yes! Grab a program, enjoy. Thank you. Enjoy the show, grab a program. Oh, thanks. All right. Jeremy rules! Woo! Tässä sitä syntyy. Liukas pätkä. Yksi veto kerrallaan. Rambo! Valkoinen. Missä on valkoinen? Täällä on vaitti. Vaitti. Vaitti sitten. Vaittinen. Täällä on vaan valkoinen voima. Tuossa on just joku
USA Today kävi haastattelemassa Maija Aimoa vähän. Vähän pyörii, mä en tiedä, mä oon miettinyt, onko se väsymystä. Mistä johtuu? Ei pitäisi olla väsymyksestä. Vähän sinkkipastaa, ettei huulet pala. Nyt lähti oopperalaulaja vetämään kansallislaulua. Se ei niitten oopperalaulaja vetää sitä kansallislaulua nyt. Toi on liikaa. Nyt on semmoinen vaihe, että ihmiset katsoo mihin sattuu, niille ei ole kohdetta katsoa. Niin, kun uimahyppäjät, niin silloin meidän olisi hyvä mennä. Niin. Vaikka te toulut vai kusettaa, sit saa pomppia koko ajan. Kuinka meni niin mukavasti se lentokoneessa? Coming from Finland, self-proclaimed best violence in the world, ladies and gentlemen, here's Jeremy! Ainoa, että se kolahti suoraan toi. Mun piti, sattui ihan törkeästi. Mä oon vetänyt koko näytöksen puujalalla.
Pulkka meni taas yli. Joo. Tällä kertaa niin paljon, että kenkä lähti jalasta. Olit ihan suoraan niinku reisillä. Mahtavaa. Hyvin kesti. Oli hyvä fiilis, oli kiva olla mukana hyppäämässä. Ja ei ollut mitään ongelmaa, ei pamahtanut kertaakaan korvalle. Mä tulin todella softisti veteen ja ei mitään hätää. I'm tired. I am happy. I think I love seeing all the little kids laughing and happy and clown noses and wanting to take pictures. And I heard only good comments. You guys were fantastic, and I think you did something big for the city of Long Beach. And you've gotten more press than anyone I know, so I must have done something right. Aika jees fiilikset. USA vallotettu ja Greg Lukaniksen kotihallissa hypätty ja Sami Liin, niin eikä se tästä paremmaksi voi muuttua. Kun 46 vuotta tätä tehnyt, tätä hommaa, ja se on aika pitkä aika. Se on todella pitkä aika. Ja sitten kun se kulminoituu näille kulmille, kauas pois kotoa, koivuja tähden kotimaasta. Lähdetään kotiin. Lähdetään kotiin. Joo. Werneri, lähdetään kotiin. Joo. Onko meillä lentolippuja? Ei. Onko meillä laivalippuja? Ei. Millä me mennään? Tosta suorinta, puiden. Tosta, no lähdetään sitten. Noniin.